Top-tiimissä tavoitteena on nostaa suomalaisia koirakoita kansalliselle ja kansainväliselle huipulle. Top-tiimin lajivalmentajissa on 4 viimeaikaista maajoukkueedustajaa. Kaikki treenit on suunniteltu siten, että se tukee niitä ominaisuuksia, joita voittavaan ja vauhdikkaaseen agilitiin tarvitaan. Top-tiimissä meillä on tarkoituksena tukea koirakoiden kilpailullisia valmiuksia. Tärkeimpänä tietysti niistä tulee nämä lajiharjoitteet, mutta sen lisäksi autetaan koirakoita edistymään urallaan myös mentaaliharjoitteiden avulla. Nämä on sellaisia asioita, mitä teidän pitää itse tietää ja oppia. Siitä lähtee tämmöinen dominointi käyntiin. Se saattaa olla se yksi ajatus, mikä me muuten. Kehitysmomentti on se, kun te harjoitatte. Ihan sekaisin. Kohta häntä heiluu ihan ympäri. Hyvä. Top-tiimin fysiikkavalmennuksen osalta ollaan lähdetty liikkeelle siitä, että laitetaan terveelliset elämäntavat aluksi kaikille kuntoon. Sen jälkeen ruvetaan rakentamaan siihen päälle ketteryyttä, kestävyyttä ja lihasvoimaa, jolla saadaan sitten ohjaajista kaikki tarpeellinen. Ulkopuolelle. Top-tiimissä meillä on tarkoitus tarjota koirakoille eväät työskentelyyn myös kotona leirien välissä. Eli me käytännössä annetaan leiriläisille kotiläksyjä, mitä ne voi tehdä sitten niiden leirien välissä siellä kotihallien treeneissä. Ja miten me lähdetään tekemään sitä treenisuunnitelmaa, joka vie eteenpäin sitten pitkällä ajanjaksolla. Tällä kaudella Top-team-oppeja viedään eteenpäin seuroihin entistä aktiivisemmin. Moni meidän Top-tiimiläisistä toimii kouluttajana omassa seurassaan ja vie suoraan näitä treenejä, harjoitteita ja niitä ideoita ja vinkkejä eteenpäin. Me valmentajat ollaan pyritty jakamaan avoimesti näitä meidän treenejä, ideoita ja materiaaleja sosiaalisessa mediassa ja omissa blogeissa eteenpäin. Myöskin se, että meillä on paljon täällä leirillä kuunteluoppilaita ja ollaan saatu hyvää palautetta, erityisesti yhdistysten koulutusohjaajat on kokenut sen erittäin hyödylliseksi. Että näillä leireillä näkee monia erilaisia koirakoita ja pääsee katsomaan treenejä eri näkökulmista. Tämän vuoden Top-team on ollut ihan huippu. Se on niin kokonaisvaltaista valmennusta ja siellä on fyysistä ja mentaalista treeniä ja sitten tietysti lajitreeni siihen päälle, niin se on kyllä ollut meille todella hyvä kokemus ja ollaan saatu paljon itsevarmuutta siellä ja nopeutta ja kaikki valmentajat on ihan huippuja. Top-tiimissä parasta on ollut yhteishenki ja valmentajat. Parasta on ollut nyt ne huiput leirit. Meillä on tosi hyvä ryhmähenki. Treenivinkkien jakaminen, muiden kanssa keskustelu agilitiin liittyvistä asioista, ihan kaikenlaisista, on hirvittävän itselle ollut tosi tärkeää ja semmoista mukavaa, mistä itsekin on saanut paljon uutta ajateltavaa ja mietittävää. Samalla kertaa saat monta nuorta, innokasta ja pätevää kouluttajaa. Lapistakin kannattaa lähteä mukaan Top-tiimiin.